Niko löyti kannan haagilla. Mistä vaan nyt käsi eteenpäin, että samoitti johonkin. Samoin tei. Peli. Oho. No, häntä kyttäkään. Tästä kyttäkään. Tästä on no it. Katsopas ne tekee transporterit. Näitä mulla onko kyttävä. Katakalaa. Ei mitään heikko. Jumalis. Voi perkele. Onks sillä lukot tuossa? Kyllä voi olla. Pakko, ei se tule muuten tuolle. Ei vittu, en mie.